Hyvä. Hienoa. Hyvä perään. Hienoa. Sieltä. Siitä maali. Loistavaa. Hienoa pojat. Loistavaa. Upea. Maa. Oi! Tolpan kautta, olipa hieno. Wow! Aika hieno maali! Peli jatkuu. Loistava potku, loistava syöttö, hienoa pojat.
No niin, sit vedetään vapari. Kumpi hämää? Mä hämään. Okei. Okay. Luka valmis. Loistava tori. Aivan ilmiö. Niin, Tuomi ei kuki, mutta harjoitukset kukkii tänään Chikon kanssa Mintun kentällä. Oli aika hyvä meininki. Harjoiteltiin syöttöpeliä ja siitä maalintekoa ja sitten pikkusen tekniikkaharjoituksia, päällä puskua ja siitä potkua maaliin ja sitten mielettömiä torjuntoja lopussa. Käsittämättömiä. Isi kumminkin potki niin kuin aikuisia. Tuleeko susta Suomen paras maalivahti? Tulee. Missä joukkueessa ajattelit sitten vanhempana pelaa? Tossa MPS. MPS:ssä ja Suomen parhaana maalivahti. No, tässähän on siihen aikaa reilu 10 vuotta. Siinä vaiheessa varmaan MPS pelaakin jo Veikkausliigassa vai mitä? Oh yeah. Onko Veikkausliiga joukkueesta sitten joku semmoinen tietty, mikä tällä hetkellä kiinnostaisi? Ropsi. Ropsi ja siellä Rovaniemellähän sitten myös rennataan siellä junnuissa vai mitä? Joo, ja sit mä kannustankin Ropsia. Joo, se on tosi tärkeetä. Pysyy fiiliksissä. Okei, 3 yötä Turkkiin lähtöön. Vieläkö käydään Nurmella ennen sitä? Joo. 2 viikkoa Turkissa. Pääseeköhän siellä pelaamaan futista? Mutta pääsee tietenkin. Loistavaa. Okei. Mitä vielä? Onko jotain sanottavaa? Eipä. Oh yeah. Kiitos näistä treeneistä. Joo. Sika hyviä. Mikä? Sika hyviä. Mikä on Sika hyviä. Mikä on sika hyvin? Tämmöinen sanonta. Niin. Ollaan Sikalan mäellä, niin se sanonta sopii tähän oikein hyvin.